Noniin. Huomenta vaan. Äsken mä menin jo englanniksi, se on niin saatanasti. Puhuin tuossa englanniksi äsken ja mulla ei ollut nauhoitus edes päällä ollenkaan. Äsken huomasin, kun auto off lähti päälle. Nauhoittiko se mitään? Jep. Good morning, everybody. Nilo 22 here. Eli good morning, ladies and playboys, boys and girls. Meikäläinen drink, vitamins, and drink now, coffee, morning coffee, Friday is vegan, great vegan, yeah. Menihan, no niin, lässytykset sikseen, meni perseelleen, video meni perseelleen, mutta ei voi mitään, äsken puhuin jo, mitäs puhuin niin virusti, sit huomasin katsota, hetkinen. Ei se nauhoita mitään, kun tulee... Tässä kamerassa on auto off. Se säästää akkua tietyn aikaa, kun se on päällä, niin tuli teksti, että kamera kohta sammutetaan. En usko, että nauhoitti mitään. Pistin vaan päälle, mutta en painanut nauhoitusta ja rupesin lässyttää ja puhumaan niin saatanasti, eikä nauhoita videolle mitään. Niin, sitä mun piti just sanoa. Että mä eilen huomasin, että tämäkään puhelin ei tue videon 4G-katselemista. Tälläkään puhelimella en voi katsoa, kun ainoastaan korkea resoluutio on 1080p, eli 1080p, mitä mä voin katsoa, korkea resoluutio, mitä mä voin omaa videoni katsoa, jonka voin sillä sitten katsella. Resoluutio on se. Huomasin sen, että ei näytä 4K:ta. Sitten mä katsoin tällä, kun se on tällä kuvattu. 4K-video on tällä kuvattu. 4K:na se on kuvattu. Ultra 4K. Nyt en tiedä, miksei se näyttänyt sitä tuolla puhelimella sitten, kun mä rupesin katsoa, niin... En pystynyt katselemaan. Siitä mä just ihmettelin, että kun mä en pysty katselemaan sitä. Mutta sitten otin tähän tabletin ja testasin, että mitä tapahtuu. Johan lähtee. Tällä voi katsella 4K-videoita tällä tabletilla. Tukee 4K-katselumahdollisuutta. Se on vähän jännä, että mä en voi katsella kännykällä 4K:ta, mutta tabletilla mä voin katsella 4K:na sen. Mutta näin kuin tässä puhelimessa. Katsotaan täältä äkkiä. On täällä. Mistäs mä sen nyt nopeasti kaivan teille, perkule? Perkele, kun se pitäis nyt kaivaa. On tää jännä, kun se nyt menee kuin junan vessa. Noni, täällä on tällaiset ominaisuudet, mitä täällä voi kuvata. UHD 4K. Siinä on ne formaatit, mitä tällä pystyy kuvaamaan. Mä kuvasin just tuolla UHD 4K Stereo 16-9 suhde. Tämä on nyt Full HD 16-9 Stereo. 60 freimiä sekunnissa on tän toiminta, millä sitten yleensä kuvaan. Ei tosta kuvasta sen enempää. Niin. Mitäs muuta mä lässytin tähän videoon? Kun muistas nyt jotain, kun pätkii niin pirusti, kun mä jo lässytin videolle äsken, niin pirusti enkä. No. Meni jo niin pirusti ohi. Meni niin pirusti. Ai niin, sitä mun piti sanoakin. Kattokaas. Meikäläinen on saanut tällaisen kirjeenkin. Tästäkin mun piti sanoa. Se piti lukea kohta. Sitten mun piti sanoa, että kattokaas, ei kiusaaminen ole vielä loppuun. 11 lappua tällaista, mitä täällä oli? Täällä oli Demilehti, sitten on Voi hyvin, laskua apua tarvittas, terveyttä vaaditaan, Kaleva tullut tänne,
makuja täällä olis. Kotivinkki täällä olis. Nyt täällä on joku Allergo Suomen lehtillä. Joku kirje on paksulla. Kahden luokan postimerkillä. Sitten täällä on joku tämmönen Silverklais. Joku ihmeen, mikä tää on. Sitten täällä on Lahden seuraryhmä on täällä. Seurakuntaryhmä on täällä paiskannut. Sitten on veteraanimoottoripyörä. Klubi on täällä tullut. Ja näitä oli 11 kappaletta. Uusia, avaamattomia. Mutta tempoinen tapaus. Kyllä niitä vaan riittää. Ei oteta ressiä niistä. Lähetään katsoa tätä pikkukirjettä. Mikä tää oli tämmönen pikkukirje? Tää on tullut leimattu Helsingissä. Helsingin leimahan siinä on. Voiko tätä lukea videolla, niin katsotaan jos voi, niin lukasta. Tää on aika... Onks tää... Eikö tää on laa... Tää pitäis olla... Tää on lähetys mulle tullut. Koskahan tän voi lunastaa? Pitää kattoo saaks tätä lähetystä haettua. Tää nää on postissa. Joo, pitää hakea tää. Tää pitää kattoo. Tässä on lähetys joku juttu. Katsotaan löytyyks tätä tuolta. Onko tällaista tullut postiin? Saa lukea videolla, jos haluat, ihan miten vaan. Hei Niilo 22, hyvynaa. Lähetin sinulle postipaketin 10. Aha, onks tää vanha? Tää on niin kun... Katsotaas. Onkohan mä hakenut tätä jo? Kun ei sano yhtään mitään, kun tää on niin... Nythän on jo... Nyt on jo... Tää on jotenkin jäänyt multa ihan... Pahoitteluni tästä kirjeestä. Tää on jäänyt meikäläiseltä huomaamatta. Miten tää on voinut jäädä huomaamatta meikäläiseltä? Avaamaton tämmönen kirjelappu. Nyt on perjantai. 10. marraskuuta on nytten ja... 10. marraskuuta ja tässä lukee näin. Tää on lähetetty 2.2. Sitten se palautetaan takaisin 7.11. lähettäjälle. Takaisin. Mulla on varmaan mennyt se sinne paketin. Mä en oo saanut kirjettä. Tai pakettia mulla ei oo tullut. Sitten oli, että 28.10. on tässä näin. Pahoitteluni tästä. En nyt lukaise kokonaan tätä kirjettä, mutta pahoitteluni. Tää oli 2.3 kiloa, eli pahoitteluni. Pahoitteluni tälle kirjeen lähettäjälle, kun tää oli mennyt multa ihan ohi. Tää oli mennyt multa ihan ohi tämä kirje. Mä nyt rupeen ihan lukemaan, että kokonaan otetaan tästä vaan näitä otteita. Että lähetys on 2.20. lähetetty lähetys. Sitten se palautetaan takaisin 7.11. Ja mikä täällä on sitten? 28.10. on tullut viesti fanipuhelimeen. Mutta mä en ole saanut vielä mitään. Pahoitteluni tästä. Että jos meinaat uudestaan, niin pistä uudestaan vain lähetystä tulemaan uudestaan. Että kyllä se meille tulee sitten, kun mä saan sen. Mutta tääkin on jotenkin epähuomiossa multa lähtenyt. Jotenkin en ole huomannut. En nyt rupea ihan sen tarkkaan lukemaan tästä. Kuka on lähettänyt ja mitä on lähetetty. Pahoitteluni tästä kirjeestä, kun nyt vasta huomasin, että tämmönen mun on unohtunut. Kun on niin monta rautaa tulessa, niin unohtuu kaikki. Pahoitteluni siitä. Niin. Ja sitten siitä tämänpäiväisestä. VT oli taas niinku haukkana. Mä kai... Joo. Hyvä on. VT oli taas niin haukkana, että mulla on tämä vain VHS-kasettina. Mä oon yrittänyt tätä saada DVD:lle. Niin vei taas haukka kävi ja iski. Taas haukan katse iski. Ja VT löysi. One damn.
Kyborge. Tällaisen hyvän löyti. Ja sitten tää pitää kattoa. Täällä pitäis olla. Ai... Huhhuh, on täällä finish. On täällä finish toi... Finish subtiles. Soundtrack, English. Huhhuh. Versio English. Huhhuh. Onneks oli. Kun se löysi tän, kun tääkin on... Vartal... Tääkin on... Is English tämäkin puoli. Ei suomeksi tätä, mutta English. Mutta silti K18, hyvä että se löyti tän. Löysi tän sitten, tänkin leffan, niin päästään sen tänään vähän katselemaan tuossa kolmen jälkeen, kun ruvetaan katselemaan. Mutta... Kyllä se tästä pikkuhiljaa, kello tulee kohta 7 ja ei mitään. Äsken meni vähän perseelleen video, kun epähuomioissa rupesin lässyttämään vaan niin pirusti, enkä painanut nauhoitusnappaa. Ja sitten kun tulee ilmoitus, että kamerasi kohta sammutetaan, tulee nyrkki. Auto off, kun pitää, se on hyvä, että kamerassa on akun säästötila, että se menee automaattisesti akun säästötila ja sammuu itsestään, ettei akku kulu. Se on hyvä merkki, se on hyvä merkki. Mutta, jos se on siinä hyvä, hyvä se on siinä, että se neuvoo, että aha, sä et ole painanut nappia päälle, sä et ole nauhoitusnappia painanut, nyt mä painoin. Se meni ihan... Pärseilleen meni koko video, mutta sille mä en voi mitään, kun ei ole nauhoitusnappia päällä, niin ei ole nauhoitusnappia päällä. Nyt se pitäisi olla päällä, että video on nauhoittaa. Mutta tämmönen tapaus. Jos tää tuli videolle, niin hyvä. Mutta jos ei tullut, niin ei voi mitään. Mutta tämmönen. Mä tästä tempasen aamukahvit naamani ja katsellaan sitten, miten viikonloppu tulee. Hyvää viikonloppua meinaan. Toivottavasti ei viikolla. Voiko loppuna saada vettä, ettei saatais vettää. Joo. Mä menen varmaan tuossa ehkäkin kierrän kirpparin. Mä laitoin mulle ton lataukseen ton virtapankin, että jos tarvitaan lisävirtaa, niin mä saan lisävirtaa tähän mun moupaniin tätä. Saan lisävirtaa tähän mun moupaniin tässä just. Kohta saan lisävirtaa sitten tähän meikäläisen mobiililaitteeseen, saan sitten lisävirtaa. Joo. Mut ei tässä mitään mulla sen ihmeempää ollut, että mä jatkan tästä. Katsellakaa tekin, mitä te touhuatte viikonloppuna. Oikein hyvää viikonloppua tässä, niin ei muuta kuin tsemppiä. Meikäläinenkin tsemppailee viikonloppuna ja yritän kuvailla video niin. Ja sitten tänään mä opin sen nopeasti tähän päivään, että voi olla, että liveäkin tulee, jos mä menen tota kirpparikierrokselle tossa. Niin jos tulis liveä, mutta sen näkee sitten. Mut ei muuta kuin nyt näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Se on moro.